Johanna Närvä, olet Rauma-yrittäjien edustajana Ensiviisat-työryhmässä. Te olette visioinut tällaista unelmamatkaa Raumalla. Mitä kaikkea tähän unelmamatkaan kuuluu? No, unelmamatkaan ennen kaikkea siihen ei kuulu konkreettisia asioita, vaan tämä unelmamatkan tarkoituksena oli esittää ihmisille, että kuinka paljon mahdollisuuksia meillä on tässä Rauman kaupungissa. Ja viedä ihmiset yhdelle unelmamatkalle, jotta helpommin niin kuin hahmottaisi, että mitä kaikkia mahdollisuuksia meillä on. No, tämä on lähtenyt liikkeelle tästä kehittämisfoorumista, eli kansalaisten ideoista. Onko aktiivista porukkaa ollut paljon? Joo, kyllä. Ja noi kaupungin edustajat tietää paremmin nämä määrät, mitä siinä oli. Ja varmaan niistä kuultiinkin jo. Aktiivista on ollut ja se on hirveän hyvä, että siellä on tullut tämmöisiä spontaaneja heittoja tästä asiasta. No, tiettyjä toimenpiteitä on päästy tekemään jo, että ollaan lähennytty näitä ensiviisaiden asioita. Mitä ajatuksia sinulla on siitä, että mitä voitaisiin mahdollisesti toteuttaa tässä seuraavien vuosien aikana? Mä olen ehkä siihen nyt väärä ihminen vastaamaan, että mitä voitaisiin toteuttaa seuraavan vuosien aikana, koska moni näistä asioista vaatii jo itse vuosia. Mä edelleenkin painotan asiaa, että kun meillä on kaikilla yhteinen unelma, niin me teemme joka päivä pieniä päätöksiä siihen suuntaan.